Onks tää muuten eka kerta kun mä pelaan tätä seasonia? On varma. No on. Mitä nää spriteit niinku nyt on sitten? Mä en tiedä, mulla on joku ghosti. Tää on harvinainen, niin joku sano. Okei. Minne me mennään? Mä en tiedä, mulla on tää kartta harmaana. Mennäänkö Mennään klusteri? No men. Shock. Onkohan tää hyvä? Mä en niin kun tiedä tästä pelistä enää yhtään mitä. Sä oot siellä päin. Osunko mä edes mihinkään? Osun. Mä tapoin täältä. Yksi Tuolta tää tulee. vielä loikkii. Oho. Hupsista. Anteeksi. Tapoin jonkun tuolta. Aine se on. Mä kuolen. Tossa se on. Saakeli. Viisi. No. Onko sä revaa mut? Joo, mä tapoin nää vaan. Takana. Oh. Hän on aivan liekeissä. Mehän voitetaan tää peli. Hui, joku ampui mua. Tuolla. Täältä on tulossa uusi. Täällä ammutaan mua. Ei ammu enää. Ei ammu. Ne on tuo majassa. Se on tuo takana se toinen. Noin. Uhu, mä sanoin, että me voitetaan.